Se on sunnuntai päivä. Mä vähän tuossa YouTuben kommenteissa meinasin tuossa perjantaina lauantaina, että vois tänään tää hiekkapuhali takatella vielä toistamiseen, kun eihän se oikein saanut sitä painetta sinne pönttöön nousemaan. Ja kyllähän se hiekkapuhaltamaan lähti. Mä en ole ikinä ennen elämässäni hiekkapuhaltanut. Se oli minun elämäni ensimmäinen hiekkapuhallus silloin torstaina, kun mä sen tein. Niin se lähti puhaltamaan, mutta se tuluvi sitä hiekkaa, hukkaa ihan älyttömiä määriä loppupelissä. Ja sitten se paine ei vaan yksinkertaisesti lähtenyt kasvamaan tuonne, vaikka kuinka tuota ruuvia väänteli tuossa, niin ei lähtenyt se paine nousemaan. Se jäi tuonne 90 PSI:hin maksimissaan se paine. Ja se tarkoittaa noin reilua 6 paaria vaan painetta. Ja kompurasta oli 8,5 paaria oli rajoitinventtiili säädetty. Pitää kompurasta nyt ruuvata se rajoitinventtiili jonnekin 9-10 paariin melkein. Täällä tyyppikilvessä vielä luviin, niin tämä on niin kuin testattu. Tuolla lukee, että 12,5 paaria on niin kuin testattu tämä pytty. Eli se ei pitäisi sillä 10 tai 9 paarilla edes vielä räjähtää. Ja onhan siinä pullistuva letkokin välissä. Kommentteja tuli tosi paljon tähän hommaan. Yksi oli se, että tarkista, onko tuo suunta oikein. No tuossa on suuntamerkki, sen pitäisi olla nyt virtaussuunta ihan oikein. Siinähän oli tämmönen naarasliitin kiinni. Mä leikkasin sen sitä videosta poikkeen, kun mie rupesin kytkeä sitä. Oli kasannut tuon pöntön ja rupesin kytkeä kompurraan kiinni. Niin siinä vaiheessa itse vasta hoksasin, että siinä on naarasliitin tuossa paineen säätämissä. Niin minä vaihoin sen, mutta se leikkasi sitä videosta vaan sen poikkeen, kun se on. Vaihon vaan liittimen tuohon. Otin tuolta Logerikosta vanhan liittimen siihen. Mutta kyllä tuo pitäisi olla virtaussuunta ihan oikein. En tiedä, onko se sitten tukossa, onko siellä joku rikki. Että se ei anna kuin sen 6 paaria vaan läpi. Sitähän ei vielä tiedä. Pitää ruveta nyt uudelleen kokeilemaan sitä. Ja jos ei paine nouse, niin minä vaikka purhan tuon venttiili. Tänne sitten oli kans vinkkinä, että vaihtaa pienempää suutinta, kun on tuommoinen 5,5 kilowatin kompura. Niin pannaan sinne pikkusen pienempi suutin. Täällä on joku 2 mm ja 3 mm suutinta näyttäisi olevan. Niin pannaan pienempi suutin ja yksi vinkki, että tämä pitää vääntää sitten kunnolla tiukkaan, että se ei turhaan syö sitä keräämistä suutinta, niin pitää sekin muistaa tehdä. Ja sitten tuli niitä vinkkejä siihen, että kun tämä hanaa, niin tällä säätää sitä hiekan määrää, ei niinkään ilman määrää. Kun nyt kun tätä tarkemmin katsoo tätä rakennetta, niin sehän tulee myös sitä sinistä letkua pitkin, tätä feedback-letkua pitkin tulee myös tänne ilmeisesti paineilmaa. Ja pytyyn kautta tulee kanssa. Niin kannattaa lähteä kommenttien mukaan, niin vaikka silleen puhaltaa, että pikkusen aukastaan tuota ja sitten lähdetään puhaltamaan ja katsotaan, miten sitä hiekkaa sieltä rupeaa tulemaan. Jos ei tule riittävästi, niin aukas se hannaa sitten enempi. Pitää silleen kopasta. Eikä siinä. Mä rupeen nytten vaihtaa se suuttimen tuonne ihan ensimmäisenä. Hana on nyt tuolla kiinni. Siellä on ihan pikkusen on hiekkaa tuolla pöntössä. Ei ole enää montaa senttiä tainnut jää. Vois panna pikkusen lisää hiekkaa ja sitten ruveta kokeile, saanko mä sitä painetta nousemaan. Sitten se ulkona aika vähän pölläyttämässä. Tallissa ei kellä kärsi pölläyttä. Mä löysin yhden amerikkalaisen äijän, sillä oli kanssa tämmönen. Oli tämmösen pöntön ostanut. Se saatana kätteen testasi tuon suuttimen, että ruppeeko tulemaan hiekkaa vai ei, mutta ehkä ei kannata. Se oli vissiin vähän paksumpi nahka kädessä. No joo, ruvettava värkkä tuo suutinta ja painetta tuonne säiliöön. Sitten se nui ottaa ja nui se vaan lähtee tuossa välistä. Välistä lähtee tuolta pois. Aika löysässä tämä muuten oli mulla tämä. Nui, tuolta se lähtee pois. Täällä on jännä tämmönen tosi paksu O-rengas. En ymmärrä, että miksi tämmönen pitää olla tuolla. Kyllä tänne pienempikin O-rengas varmaan riittäisi. Siis kun se näkee, niin se on nyt syönyt tuota O-renkaan pintaa, kun se menee se hiekka läpi. Niin tämä ei kyllä montaa puhallusta voi kestää tuolla välissä. Täällä ei olisi mitään huulosta tuolle O-renkaan.
Ihan menee tasapintaan vaan tuo O-renkas tuossa. Sillä ei ole mitään upotustakaan siellä. Tämäkin on tasainen tämä pinta. Tuo ei ole pitkäikäinen O-renkas. Otetaanpa rohkeasti tuosta 3 mm suuti. Tässäkin suuttimessa on, että se on kumi. Ei kehtä purkaa pois, niin tuo keramikikkula on tuommoisen kumin sisässä. Ilmeisesti tämä kumi, kun se pannaan tänne, mä vähän epäilen, että se pannaan tänne holokkiin, niin se tiivistyy tänne holokin sisälle varmaankin. Ja O-rengas tuonne perään. Mutta kyllä on paksu O-rengas, tuo 5-6 milliä paksu tuo O-rengas. Tuossa kun olisi joku pikkusen ohkaisempi joku tiivisten rengas. Mitähän tämä saapi kiristettyä kiinni? On se nytten kiinni. Noin. Pannaan nuo suuttimet tuonne talteen. On se kiinni. Ei kehtä pihtellä lohkaisee vielä sen keräämisen suuttimen sieltä. Se on siis siellä. Hana on kiinni. Kompurakin varmaan vähän ladattu. Siellä on nyt on. Yli 8 paaria on. On tuota painetta tuolla. Pannapa tuo tuohon kiinni. Tää letku kyllä pitäis uusia, kun on vuotta enää. Joo, tää letku mulla on perään vuotta. Siinäpä se nyt hurisi tuo stalverkki sinne 10 paariin. Mulla vuottaa tuo letku pikkusen. Niin se laski 9,5 tuo säiliöpaine. Ja letkupaine seuraa nyt säiliöpainetta. Eli tuossa on niinku maksimi on tuo säätö tuo nytten tuo lähtö tuosta. Ja tuota 120 psiitä on karkeasti 8 paaria niinku tämän mukaan. Mutta täällä on edelleenkin möllöttää se 90. On hankala nähdä, että 80 kun sillä on nyt. Jos tätä ruvetaan tuosta lisseä säätämään plussasuuntaan. Nyt se lähtee kasvamaan. Nyt sinne menee painetta. Nyt menee. Nyt tämä toimii. Olikohan se kolme viimeksi vaan jumissa tämä. Kato vuottaa tuo letku. Nyt on 120 psiitä. Täällä putosi pikkasen tuo. Tämä kuule viimeksi oli mulla jumissa. Mä viime kerralla väänsin tämänkin ihan tappiin tuonne, niin se ei vaan lähtenyt nousemaan. Siellä on se jousisysteemi, niin mä veikkaatko, jos se oli jumissa se venttiili. Sitten kun laskin kaikki paineet pois, niin se on vaan sitä sitten irronnut. Jumissa se on kyllä ollut. Nyt siellä on painetta. Nyt mä voin tyhjentää tämä systeemi. Voisinko mä nuo hiekat pösäyttää tuolta letkusta poikkeen tai... Ei kun tyhjennetään ilmat pois. Niin joo. Ja lähdetään koe puhaltamaan. Nyt sinne menee se paine. Katsotaan se toisen kerran, että menee varmasti taas se paine sinne. Ei muuta kuin lisää hiekkaa vaan ja kokeilemaan. Tämä on sitä 0,1-0,6 mm. Kiekko. Tää helvetin paskaa täällä.
Tuollakin jos. Anna se neljäs kiinni. Nyt on hiekka. Kunnolla kiis. Ei muuta kuin vaan uudet painet tänne jää. Noin se lähtee. Paine nousee. Tuo letku voi, tuo letku pitää kyllä olla ostamassa. Tuonne jää nytte 8 paaria. Eipä pysynyt tuo vanha säätö kuule kohdalla. No niin, siellä on nyt ois. Käypä koe puhaltamassa. Siellä nyt on paineet, niin vie vehket tuon pihaan. Otetaanpa tuohon ruosteesta hartoksia ja maalattua raottaa. Katsotaan mitä tapaa. Ja täällä nyt on edelleenkin täydet paineet ja aukaistaan pikkusen tää hannaa täällä. Ihan pikkusen on nyt hanaa auki. Pössäätetäänpä tällä pistoolilla. Katsotaan, nyt tulee pikkusen tuli hiekkaa tuonne. Ja tää raapaa heti tää. Kyllä se lähtee hiomaan, heti lähtee. Eli hiekkaa tuu. Aukastaa pikkusen lisää. Nyt on puolessa välin tuo hana. Tosi nätisti siin jo. Pölis se vaan hanskaan tuon hiekka. Katsotaanpa tää maaliraot. Nyt rupes tulvimaan tuo hiekka. Annapa hannaa kiinni. Laittaa tuo hanaa tuota kiinni, niin saa tän letkun tyhjäksi hiekassa. Niin. Vähän puhallettua pois. Kärrätäänpä pömpeli tähän. No joo, kyllähän se niinku lähti toimimaan. Omasta mielestä toimi niinku pitääkin. Suuti on vähän pienempi, niin komporossa riitti hyvin ilma. Ei ollut mitään ongelmaa sen kanssa. Ei tainnut edes prähtää juuri päällekkään. Ja kyllä tämä paineventtiili oli ekaa kerralla siinä ensimmäisessä videossa, niin se oli vain jumissa.
Se on nyt on vaan auennut sieltä ja löyhennyt sieltä, kun siellä kävi paine ja sitten paine laskettiin pois silloin viimeksi. Niin nyt sinne meni se paine. Vaikka kuinka tätä pyörittelin silloin viimeksi, kun hiekka puhalsinkin, niin minä kävin tätä pyörittelemässä, niin ei se paine noussut. Nyt se nousi tuo säiliöpane ihan hyvin tuonne 8 pari. Se saapi olla siinä. Se on hyvin, hyvin pelaa nyt se. Ja sitten tuo hiekansäätöruuvihan oli nyt kriittinen, eli en mä tuota tajunnut, että sillä säättäisiin hiekan määrä. Se oli viimeksi mulla täysin auki, sillä isollakin suuttimella, niin se meinas vaan tuluvia tuo hiekan määrä. Ja tosiaan tuo sinne letkuhan syöttää sinne aina ilmaa. Ilmaa tuonne letkuun, niin se hiekan määrä vaan sitten kun on sopiva, niin se ei tuluvi tuo hommeli. Ja nytkin kun se meni tällä pienemmällä suuttimella yli puolen välin käänsin tuota hannaa, niin se rupesi heti tuluvimaan, eli alle puolen välin kun jätti tuo hanaan tuosta karkeasti, niin hyvin tuli hiekkaa läpi. Ja hyvin myös otti pois ottaa ruostetta ja muolia. Otetaan nämä rauvat tuohon pöydälle, niin ei tarvitse tällä märällä lattialla. Niin märkkää tuo lumi, että tarttuu kenkiin, niin kantautuu joka paikka. Lattialainen tiveistä. Siinä on nyt ruosteista rautaa taas hiottu sillä pienemmällä suuttimella. Nopeasti se ottaa tämmöisenkin alueen. Ja tulee hyvää semmonen, pikkusen hiekkaa jää kiinni, kun lunta sattaa niin paljon. Tulee semmonen oikein hyvän näköinen samettinen pinta. Niin maali kyllä tarttuu varmasti kiinni. Ja sitten tää maalattu rautakin, niin hetkessä lähti tuo maali tosta pois. Silloin kun se ruppee tuo prosessi toimimaan. Hyvä tämmönen sametin semmonen mattapinta, niin tarttuu maali varmasti kiinni. Kyllä tuo pellaa tuo pömpeli nytte. Painerajoitin lähti toimimaan ja hiekan määrää rajoittamaan, niin se lähti tuluvimaan, niin siinäpä se on. Hyvä, tämä oli tässä. Ostakkehan tuommoinen hiekkapuhali, jos on tarvetta. Ainakin itselle varmasti tulee käyttöä, kunhan tässä taas näitä projekteja uusia tulee. Niin kuin tämmöisenkin hionta, niin uudelleen maaluu pitää tehdä, niin pölättää maalit pois. Se on moro. Tilatkahan kanava muuten. Se on moro.